Sirkuskäsipaino, MM-kisa lajina 80 kilon miehillä tulee olemaan painot 54,5 kiloa ja 81,5 kiloa, neljä peräkkäin. Mitä muistat tässä lajissa, tekniikkavinkit? Se tärkein on se, että sä harjoittelet sen tekniikan näillä painoilla. Koska tämä on kuitenkin hyvin tekninen laiva, kuulostaa painot rajulta, saa 80 kiloa yhdellä kädellä suorille käsille. Loppupeleissä on kuitenkin enemmänkin koordinaatiota, jalkavoimaa ja räjähtävyyttä kuin itsessään niin kuin punnerusvoimaa. Totta kai se myös sitä vaatii, mutta on enemmänkin tekninen nosto. Esimerkiksi verrataan vaikka painonnostajaan, joka työntää 150 kiloa suorille käsille, niin se tietää, miten se menee sinne tangon alle. Todennäköisesti hän ei jaksaisi työntää sitä niin kuin suoraan olkapäällä, vaan se vaatii sen potkun sitä jalosta. Sama asia myös tässä sirkuskäsipainossa. Tekniikkavinkkejä. Hiero se tekniikka kuntoon, kyynärpää kello 2, suurin piirtein osoittaa, kun seisot. Käsi on samassa linjassa käsipainon kanssa ja paino keskellä jalkojen väliä, eli ei lähde puolelle toiselle kallistella. Terävä, nopea, rauhallinen kuitenkin. Tippi pohjassa, eli käydään pohjassa rivakkaasti ylös ja mennään hieman painon alle vastaan. Nopeuttaa sitä sillä tavalla, että etenet nopeasti käsipainossa toisen, eli et jää sinne miettimään käsipainon edessä, mitä hän siellä tehdään, vaan saman tien nappaat sen olkapäälle sen käsipainon maasta vähän niin kuin overcleanina, eli et heilauttele sitä ees taas, vaan sinäkin säästää sekunteja ja saman tien seuraavaan käsipainoon, kun komento tulee, että alas.